يا ابو ما اقول لك مكان الهام مكان كل مكان فايت تايم kun nosti auton, niin sit se tippu järveen sen auto. Mennään sillä. Levi menee ostaa Toyotaa, mutta sit se tippuu järveen. Tässä on tämmönen tarina, let's go. Jee. Supra. On sulla niin paljon massi. Ja sit myös massaa. Sovitaanko sulla massi? Jee. Yeah, my own, se on siellä hitsi myynnissä ja mä otan sinne tän sykän, koska toi auto ei lähde kyytiin. Ei se lähde, mun Mersa ei lähde kyytiin. Mä otan sykän sinne ja mä lähden sinne ajamaan. Ranta tulee läpi ja sit mä kuuntelen eren läpi. Samalla mulla on 100 tonnia mun taskussa, se on parasta, koska Supra oikeesti maksaa. Ja sit kun mä menen sinne hitsin mestaan, niin siellä ei kukaan vaan vastaa. Kukaan ei oo kotona. Supra tossa vaan metsi odottaa. Joo, tää homma taukis, mä kokeilen siinä ja hei, siinähän ovi auki. Ovi auki, se on jätetty, sen takia mä otan sen, ja ne on käsketty. Mä lähden Supralle ajamaan, se on hieno takavetonen auto, ja sen takia mä rakastan tätä hommaa. Mä oon Leevi, mä oon miehinen mies, ja sen takia mun pitää alkaa kohtaa, ja kaasuu tässä polkemaan. Ja kun me aletaan kaasu polkemaan, niin se auto lähtee ihan solkenaan. Ja se vaan varmana, me mennään Ultrasta läpi, me mennään jonnekin kanavaan. Ja siellä vähän otetaan, mut sit lähtee perään luisu, ja ei hitsi, ei noin hiton nopeeta. Ja mitä sitten tapahtuu? Supra veden kanssa rakastu. Leevi rannalta sieltä havautui ja Supra siellä varmaan. Se oli siellä niinku Titanic, joo. Ja sen jälkeen mä näin silleen, että ei hitsi. Musta tuli nyt vähän idari. Miks mä ajautuin tonne? Mä en edes maksanut sitä, ja mä huomasin triparille. Oh damn. Ei se mitään, mä oon edelleen niin se Mersu man. Koska toi Toyota meni tonne, mä voisin ostaa myös Corolla, mutta sehän ei tuu mulle tonne. Ja se Supra on vielä punainen. Ei hitsi, olo alkaa olla tuhannen. Johtuu siitä, että mä olin siellä järvessä. Joo, ja se järvi oli itse asiassa nimeltä Järvenpää. Me ollaan ihan jossain muualla, me piti käydä Ukrassa nyt jollain järvessä uimassa. Ja siellä se Supra kelluu, oh shit, täytyy voi sanoa, että ei tuu tästä mitään hyvää. Mun 100 000 € taskussakin ei ole ihan feikkiä hynää. Oh no, mun pitäis saada ilmeisesti jotakin muuta, mä ostan kaara. Ah, mä tykkään freestylista ja oikeesti se kaara, minkä mä ostin, on Nissan Micra. Damn, niin se päättyi. Ja tosiaankin, että tämä homma myöskin päättyy. Tässä oli meidän tarina. Toyota Supra meni pois ja se taas aikamoinen tarina. Joo, ja näin se toimii. Joo, se meni saa tänne vaikka harjaa toki mitä hitsi poikii. Toivottavasti teillä pystyy seuraa tätä tarinaa. Joo, paljon kaikkea.
Yes. Viimeisiä vielä. Ja. Ja nyt on lähtee tää viulu. Kaikki siisti homma, ei oo siitä kyyry. Mä kukaan muu. Nyt mä tiedän, että paljon tullu ja huvaltuu. Joo, koululla tuli, nyt ei huvaltuu. Nyt pidettiin sellainen, lappi oppi tuntui ja kukas muu. Kun meitsi oli siinä, joo, kaikki viittas siitä. Ja sen takia, kun pitää siirtää opettajaksi ilmeisesti, joo. Ja tiedän, että jos te miette etsii meikä internettiin. Se joutuu sieltä eri virallinen Instagrami, joo. Ja mulla täällä sinne jammi. Meitsi pääsi sääliä jouluun. Eevi on niitä ilmeisesti isäästä äijiä. Kun me tänään siitä rapattiin, oli myös joku mandariini ja siitä rapattiin vähänkin. Joo, ja oliks joku muu? Sun lempinen oli Possibuun. Eiks vaan, vai miten se meni? Mä olin vaan väärässä, no niin mun aivoni meni ihan pois. Joo, ja tänne on tullu medliin vetelemään siitä pois. Siis varainen, joo, se tuli tänne. Ja heittää mä vaan tavainen, mitä täällä on vaan tuunattu. Joo, ja kaiken niistä krummarilla on vaan tuunattu. Yeah. Ja näin se toimii, huimisti parhaita voimii. Mitä täällä olikin käydyskään, ja sen takin eiks jouta. Mikä oli läpi lisää vaan läksyttää. Ja meitä täytyy sanoa kyllä, että ilmeisesti opettajat pitää musta tykkää. Joo, sekä tää rehtori, joo. Se oli mulle vaan silleen, susta voi tulla seuraava rehtori. Koska sä oot niin kuuli, yeah. Ja sen takia mä tuun tänne ja avassa suuri. Ja tää on meikä, hei, come on dude. Mä näin ton, ei se ei pidä tolleen niinku heittää. Mä sen näin tää, joo. Ja kaiken lisäks nyt oon se jäsen äijä. Joo, ja Erkka spittää, mistä muuta ollaan tänään rakattu. No johtaa itse Pemarista, joo. Aika roskaa Pemari, jos se on vanha auto, niin älä osta. True story, no vaan. Vie kaikki massit ja sen jälkeen joudut kattaa jopa kaupassa kauppakassit. Ihan vaan jala, joo. Mut Mersu on mä ihanen salaa. Itse asiassa mä tykkään CLC:stä, joo. Mutta siitä PMV:stä, ehkä kentän. Ja mä oon se äijä. Sekin oli yksi aihe tänään, no näinpä. Ja täytyy sanoa vaan, että kun rapataan vaan näitä, niin kaikki tietää, että tykkäsin tästä kiinni jotakin täitä. Nyt ei vaan löydy, joo. Silloin kun rapataan nopeasti, niin se vaan keittiin se sana. Varasto, varmaan paras on, niin silloin kun mä rupeen räppäämään tän, niin se vaan varasto. Hei, ja hei kerrankin, mun täytyy sanoa Vegasin. Mä näytän, tuolla lukee myöskin Vegasin. Se on Vegas Golden Knights, aika hyvä joukkue. Mut Edmond Oilersin on meitsi kyllä tottuneen, jep. Ja siellä on Vancouver, ne hoitaa vahvuuden. Jos se on se joukkue, siellä on Dento, se on tosi hyvä goali, ollut ehkä. Ja näin se on ollut, joo. Ja tosiaan aika siistiin käydä täällä kouluun, Tässä oli rappi meitä kanssa, niin täytyy kiittää vielä kerran teitä meitä vaara. Joo, täällä on osa tyyppejä kiittelys vaarasta ja ehkä jopa tuppo vaarasta. Mulla on kanssa kaus, me käytiin joskus siellä. Kuukovaara on siitä, 20 saa on öllömmä vielä. Ja siellä on meitsi miettimään sen käynyt. Ja kaiken lisäksi mun isäkin on joskus näillä paikkakunnilla nähty. Ne on vaan hommat teitä lokosii. Mun isä on itse asiassa täältä kokosi ja rapattiin vaan lisää. Onks tää juttuja? Joo, teitä pitää lähteä meitsi kurkkimaan. Ja sen mä saan kulta, se johtuu varmaan siitä, että mun pitää hitsi räpätä kulta. Päästä kulta ja sit menee meillä läppäämään kainerin itelle kun mulla on tulossa biisejä kaksi. Muutaman viikon päässä ne on vaan appi. Toinen nimi on Final Boss ja toinen nimi meidän palaa. Ja aina on se Final Boss, mistä puhuisin. Ja kaiken lisäks toinen viikon päästä mä en huku omu sivuihin. Kun mä räppään tää toinen viikon päästä mä en löytää Helsinkiin läpi SM. Ja silloin musta tulee se Suomen mestari kerrankin Erkka. Siis on kyyppi, joka tulee kertaa siis. Näitä hitsin juttuja. Mut hei, kiitos tästä, lopetetaan ja mennään nukkumaan. Kiitos, heillä vaan koulu. Toivottavasti me voidaan. Jos jollakin on Instagrami, niin meitsi löytyy siellä nimen Jere Virallinen. Joo, hän laittakoon. Kiitos.
Minun on tehty kättä useammalla tavalla, mutta tää oli meillä